Moro! Mä oon Jonna, Pori Ahlastekenlahdelta. Mulla oli tehtäväkortti numero 1, näytä paikka, johon veisit ensimmäisen vieraan. Tässä on myös arvio, sit on Kellahden kylälammas. Jos joku tulisi ensimmäistä kertaa Kellahdella kylää, kyllä mä toisin hänet tän ekaksi Kellahden kartanolla. Täällä on eletty jo 500 vuotta, mutta nykyään täällä järjestetään juhlia, tapahtumia sekä pääsee kesäsi kahvilaa ja kesäravintolaa. Jos haaveilet vähän hienommista juhlista, niin sekin onnistuu. Aika pramea paikka vai mitä? Sitten Kellahdella kulkee myös Selkämeren pyöräreitti, joten samalla voit tutustua tähän kartanoon tai maisemiin ja kylään. Tiedä vaikka tulisi uusi kyläläinen susta. Kellahdelta löytyy myös kylätalo. Se on Porin vanhin jäljellä oleva puurakenteinen koulurakennus ja tätäkin voi vuokrata omaa käyttöön. Siinä oli mun valinnat. Historiaa, yhteisöllisyyttä ja vähän pyöräilymeininkiä. Tuu säkin Kellahdella. Moro!